Joo. Mitä sinä ajattelet? Tykkään tästä paikasta, koska mä opiskelin suomen kielikurssin ja minun rakastaminen on työharrastus. Mä tykkään neulasta tai ummilla nukkea. Tämä paikka minusta se on hyvä maahanmuuttajille, koska oppivat enemmän suomen kieltä. Suomen kieltä on tosi tärkeä meille. Joo. Koska me asumme siinä. Joo, koska me asumme täällä jo. Pitää oppia enemmän. Suomen kieli on tosi vaikea oppia. Joo. Tarvitsee monta aikaa. Joo. Ja toivomme, että sen takia mä haluan, että parempi monta aikaa tulla. Haluan sanoa, että tässä työharjoittelupaikka on parempi etä kuin istua kotona ja ei teke mitään. Kyllä. Koska tässä on aina uusi sanat. Opin uusi sana. Esimerkiksi suomen kieli, puhukieli. Minusta puhekieli en ymmärrä. Minäkin olen pitkä aikaa tässä ja ajattelen, että oppin enemmän ja ymmärsin enemmän. Työpaikka tai työharjoittelupaikka on parempi kuin kotona. Joo.